Ja sitten Juha. Sinun sukunimi on? Lohi. Kerro tänne päin. Juha Lohi ja Oulusta. Kyllä. Puhutko Oulun murretta, niin olet siellä Oulussa päin? No, pelkää en polli, sen kuin pinnillä jo piimaa. Äit jo pinnillä piimaa, niinkö? Enkä kaappaa koneita. Joo, joo. Sä voit joskus koittaa kokkelipiimaa pinnillä, mitä se menee. Oletko yrittänyt? Ei. Ahaa. No kohta yritetään, joo. Tulee kuulemma pilli ja kokkelipiimaa. Tulee kuulemma kipeitä kitallakin. Ahaa. Joo, tämä Juha on semmonen mies, joka esiintyy tässä Guinnessin ennätysten kirjassa. Mitä sä teit? No, mä tiskijukkailin. Niin, sä olet tiskijukka. Kyllä, joo. 14 vuotta ollut tiskijukkana. Niin, ja kuin sä pääsit ennätysten kirjaan? Katsotaan, tässä on ennätysten kirjasta tämmönen. Tässä on tämä kansi ja tässä on tämä kuva, missä tämä Juha on tässä työn touhussa. Kas noin. No sain päähäni viime keväänä innostua soittaa sellaista pitkäjaksoista soittaa, yhtä jaksoista, nimenomaan niin. Ilman breikkejä. Ja ilman katkuja siis. Ilman minä suomenna tämä ollaisen pois. Niin. No, pääsin 50 tuntia. Sitten hyväksyttiin Guinnessin kirjaa. 50 tuntia. Mikähän edellinen oli sitten? Ei ole tiedä. Edellisessä Guinnessin kirjassa on sellainen komen kaverin kimppasuoritus, 110 tuntia. Ne on soittanut silleen. Joo, mutta eihän semmoisia lasketa. Soolosuorituksia kai sille ei ole. Joo. Rupesiko nukuttamaan? No ei oikeastaan. Ääni loppu. Ai ääni loppu? Ihan totaalisesti. Ahaa, se loppu siihen sitten. Mutta ei loppu. Olisit valveilla pysynyt vielä vai? Pysyy. No hyvä, ja yritä tehdä sama nyt. Jos ääni loppuu, niin se vähennetään palkkiosta. Noin.